Ilveksen omia kasvattaja Niko Peltola, liigadebyytti toissa kaudella. Peltola ei nyt oikein tiedä mihin syöttäisi, syöttää sitten Riekkiselle. Riekkinen käynnistää nopeasti Kalpan hyökkäyksen. Hentusen laukaus ja sitten kiekko on maalissa. Kalle Kerman on tilanteessa paikalla ja siivoaa Jukka Hentusen reboundin ohi Anders Lindbäckin. Lindbäckin urhoollinen taistelu nollan pitämiseksi päättyy tähän tilanteeseen. Kalle Kermanin kauden 6. maali. Sitten Stepan löytää Salmisen keskialueelta. Riekkinen nousee hyökkäykseen mukaan. Riekkisen syöttö ei tavoita Salmista ja nyt olisi ylivoimahyökkäyksen paikka. Pajee ja Sointu. Sointu polkee takatolpalle ja Sointu täräyttää kiekon reppuun. Näin Ilves tulee tasoihin. Kultakypärä Matias Sointu. Kuin varkain lähtee terävä vastahyökkäys ja Pajee, vaikka pitkä vaihto on alla, jaksaa vielä polkea mukaan ja tarjoilee kiekon suoraan Matias Soinnun lapaan. Erittäin hyvin pelattu vastahyökkäys Ilvekseltä ja sen 6. paria mennään. Stepan vastaa Lindbäck. Derek Stepan, joka on varmasti pieni pettymys Kalpassa ollut. Stepan muiluttaa ja nyt on hieno maali. Nyt on kyllä hieno maali. Stepan houkuttelee Lindbäckin ulos kolostaan ja siirtää kiekon maaliin. Siinä oli kyllä oikein viimeisen päälle maalivahdin nöyryytys.